Thank you.
Thank you.
No joo, pitää kyllä vähän tota... vähän puotella tuota lumia tässä. Oli sen verran tuota... päppyräkäli tuo koko yö oikeastaan. Tuolla vielä sitten tuota... paikka oli... vallit ajettu pois ja sitten kun se tuota... tuotemaa tuota kirvestä tarvitsee. Vallit ajettu pois, niin monta tuntia tuli taivaan täältä lunta, niin melko kahtelussa oli reunat tuossa. Ja pysyy tuota jäljellä. No vaan. Hengissä selvitti. Mä tahtoo olla, että se tuota... tämä on etuvetävä, että meillä on niin irti, kun nää kettingit tulos, jos joutuu laittaa. Vastaa mennä lustan puolelle, on niin lämmin tuota... lännenpuoleinen tuuli. Nämä ne nämä takalokaasuit tahtoo irrata. Paattu nyt eikö ettei sormi mene tuonne rattaan. On sitä hiukan lunta. Siitähän ne sun lapaa. Enimmät puotella kuitenkin pois. Mulla meni tämä masi tuota pakkasilla, niin rikki, niin tämä on vähän semmonen. Tästä käyvät tuosta. Tuosta ikkoholta hakemassa uusi. Kopsutellaan valopalakkia sieltä. On valtava määrä aluntaa. Nuo ne on letkut ja nuo. Hyvä saa puhtaaksi. Kylkivaloja ei oo tänne käsitelty. No, ne on kohta piilossa kuitenkin. Tuo hallille ai. Tuosta kelekan päältä ottaa pois siihen. Sitä. Pakastuu, niin sehän paattuu ensimmäisenä siihen. Lämmin öljysylinterissä tahtoo paartua tuo kelekka. Enimmät kuitenkin. Siitä sievästi. Siitä sievästi tuota pois enimmä.
Tiiä, vaikka oli viimeinen kerta, kun puottelee tästä kärrystä. Lumi ja saa nää. Ei se varmaan viimeinen. Tuolla on tuolla säiliössä niin kuvannut. Niitä ei kannata alkaa. On, ettei porrutta toisella puolella ilo. Haluan kuormaa tekemään. Kyllä siinä pian 30 senttiä oli lunta tuossa portaassa. Portaajien ympärillä molemmin puu. Se on jossain tehtaalla tämmösen määrän lunta puotteli. Pois eikä on nosturia perässä. Nolla keli, jos sattuu vielä olemaan. Sitten siinä seisot. Pidetään pian tauon kaiken hyvän lisäksi. Oikein menee liukkaaksi tuolta. Petosten alun. Melekonen nytkyteltävä on liikkeelle. Jämää palaa sitten. Jämää vitsiin kaatopaika. No, eikö se mennyt sen? Sinne Lapinjoteliin meni ihan. Siihen ne kahut jäi. Eikä se oo ku alkaa tekemään tuota suoritetta tästä terminaalin purkamisesta. Täällä on rokettirollit on. Ihme kun ei oo tuota. Ei kun milloin minä olen mennyt 4 aikaan, kun minä kirjaavun sisään. Se 12 tuntia on tämä kirjautuminen aina voimassa. Kartalta lanssi. No, miksi se ei? Kartalta lanssia. Tehdään kuormaa. Koivuja ja anna 50. Raportti tehdään ja se tuolta vaihdetaan purkupaikaksi terminaali. Siinä on kaikki. Purkaminen on. Tuolta pannaan käsisyötöllä kuitti tehdään tuosta. Noin, pannaan tonnit ja tyhjä paino siihen. Sitten painetaan rekisteriä ja no nytkö se meni?
No sepä oli tipa. Kesken kurvan lähetyksen kirjautu ulo. Sinun sessio on täynnä. Ole ystävällinen, kirjaudu uudelleen. Näkyy tuolla, että on digitaalinen mittakuitti on mennyt läpi. Sitten voi saavutaan ja purehtia. Se on siinä. Ei kun uutta hakemaan.